ね。ほら。色だ。久しぶり。ナイスミーチュー。いやありがとう。そう。かっこいいね今日も。How are you? Yeah, I'm fine. Good. Welcome to Finland. Yes. Very nice. Moi. Mä olen Juha. Moi, mä oon Matti. Yhdessä me ollaan Saunakonkeli. Saunakonkeli järjestää muun muassa saunaseremonioita, joiden tarkoitus on vahvistaa luontoyhteyden kokemusta. Saunassa on läsnä kaikki 4 luonnon elementtiä. Ja nämä kaikki 4 luonnon elementtiä on myös läsnä Saunakonkelin järjestämissä saunaseremonioissa. Tervetuloa meidän seremonioihin Japanissa. Kiva päästä yhdessä jakamaan saunan pyhyyttä ja voimaa. Pepe, how is your kid? Yeah. Okay. 大丈夫ですか？ Healthy. 健康で大丈夫ですか？健康。あ、OK が出る。Joskohan jokin. Terve, terve.
No, sauna on ollut niinku henkilökohtaisesti tosi tärkeä osa niinku omaa elämää ihan lapsesta asti. Ja sitten kun niinku teini-ikäisenä pääsi ensimmäistä kertaa, että koko perhe oli saunonut, sit saa jäädä yksin saunomaan. Ja sitten tuli semmoinen niinku tosi tärkeä paikka itselle niinku emotionaalisesti ja henkisesti ja spirituaalisesti niinku jotenkin. Sitten kun me oltiin sillä saunapyhiin vaelluksella, niin sitten se alkoi niinku saamaan selitystä, että miksi se on ollut niin tärkeä itselle. Ja sitten kun alkoi ymmärtää sitä paremmin, niin sitten halusi myös jakaa sitä. Ihmiset oli kiinnostuneita ja sitä kautta se niinku tuli. Ei me niinku hirveästi puskettu sitä, että me alettaisiin tekemään, vaan se pyyntö tuli niinku ulkopuolelta, että hei, voitteko alkaa tekemään. Joo, ehkä mä jätän tähän. No varmaan silleen niin kuin itselle, mikä on, niin löytää semmonen hyvä olo siihen saunaan ja siinä hetkessä. Ja jotenkin sitä niin kuin fiilistellä. Mulla ihan sama, että oli se minkälainen tahansa niin kuin sauna-asia, mitä me tehdään, niin se, että niin kuin löytää sen niin kuin yhteyden aluksi siihen, että minkälainen olo mulla on ja siitä käsin niin kuin jotenkin, että löytää se yhteyden aluksi itseen ja sitä kautta jakaa. Se on tärkeää. 食らったね。いやすごいやっぱ今回ある意味このホームというかね、ユハとマッティがよくやってる多分場所の新見カペでやったんですけど、すごかったわ。またアップデートされた。いやサウナ室でも違うかというか、やり方だったりプログラムだったりも変えてきてるあたりがやっぱすごいなって思いました。まあでもやっぱりそのこう俺たちがいつもやってるこう火を入れるとかっていう一つ一つのこの行為はやっぱある意味一緒のようで一緒じゃないなというか、やっぱこうしっかりお客さんに合わせて何が今求められてるかっていうところを汲み取りながらも、自分たちがやっぱ大切にしてることっていうのをこう重ね合わせるようなところを改めてこう強く思ったかな。あとはやっぱこうウィスキングというかセレモニーというかあれだけど、なんかそういう体験を俺たちも作っていけたらいいなと思いました。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。